melkein ollaan makkarapaikalla. Tuon rapakon takana. Ylikuumene kone, pitää käyttää vähän uimassa. Kone ja kuski. Joo. Montako tuntia me ollaan ajettu? Monta. Kattokaa joku kello. Saadaan videolle. Ainakin kolme. Onko se neljäkin? Neljä? Niin. Niin surkia. 7 tuntia melkein ajettu. Ja Mika ajaa vielä. Kyllä meillä on pari tuntia vielä on matka.
tämä niinku olis ihan tuskaa, kun koko ajan pitäis sammutella. Ei kyllä mun tuota näitä hyvää vaan reittää jotain. Mä kokeilen tuota painepesuuria, jos se luvaa.